Onko tää nyt sitten lohikäärmeen metsästä ja Dragon Hunter? Ja Hero e-commerce on legend. Tämmönen heräti ostos. Ei ole vuokravideo. Heräti ostos. Se muuta tekemistä ollut, niin ostinpa tässä nyt sitten leffa. Dragon Hunter, no. En mä tälle nyt paljon nyt ala. Seikkailutoiminta. Tää nyt oli vähän niinku nää muukki. Mä en muista mikä se yksi oli. Tää oli hyvin samantapainen. Tää on matkittu leffa. Matkittu leffa. Siinä kanssa alussa kyliä tuhottiin lohikäärmeet sinne muuta ja sitten ne ei nähnyt aamu. Eiku mikä se nyt oli? Auringonlaskun aika ja sitten ne oli heikommillaan nämä lohikäärmeet. Mutta tää ei, ei ollut ihan vastaava. Tätä mä en ollut kans nähnyt, mutta tuntui alku ihan samanlaiselta. Ja miinuksena oli vähän nopeat kamerakäänteet. Alussa kohdattu hirveästi saada toimintaa, mutta liian nopeat kamerakohtaukset ei oikein silmään pesynyt mukana. Niin. Ja mun loppu nyt vähän yllätti, mutta nyt mä annan tälle 2.5/5 pistettä. Ja kesto oli tunti 37, vähän arvelin, että tää voi olla jonkinlainen. Tuli vähän aikaa kulutettua tunti 37 minuuttia. 2.5/5. Tällaisia. Eipä tässä oikein muuta. Mä en ota niin paljon kattunut niitä leffoja, että joku kun toistaa itseensä, niin ne saa kyllä sitten huonot arvosanat. Ei mahda mitään, näin se vaan menee. Joku tietenkin, mikä on kopioitu toisesta, niin voi olla parempia, mutta tää nyt ei ollut. Tää oli, se toinen on ollut kyllä arvosanaltaan parempi, mutta mä en muista nimeä. Mä en kaikkia ehtinyt tässä arvostelemaan, vittu sinne meni.